Nippuakki aloitettiin tän kyytiin laittamaan, niin pohja on tärkeä täällä, että ei jännätä pystyyn tuonne väliin sitten se tympää sitten korjata sähköjä ja ilmavikoja, jos sillä puu on pystyssä ja niin. Samat toimenpiteet kuin äsken, eli nyt mietit sen, että missä vaiheessa aloitat vilkuttelut ja muut. Tässähän on näitä pihoja ja muita, että liian aikaisin ei voi siihen lähteä. Ja kun kärri perään vaan ja katsoo, että kaikki on kunnossa ja lähtee menemään. Mercedes-Benz. Trucks you can trust.